nyt me koitan eri varustusta, kun tuota... Aina tulee se bugi, ettei pysty heittämään niitä granaatteja enää. Joo. Vähän väliä tuli. Tapahtuma. Näitä kyllä. Onhan tässä ne tälleen auttajia, mitä testit? Ei, perkele saatana. Te pääsi... Kuka kutsui minua? Yksi jäi. Meillähän tuonne vasemmalle puolelle kiussaa niitä. Ketä puolustus? Ketä vahtoo? Ei juokse musta jotain. Miten aina yhtä ketä? Ei ole kulkka. Ehkä ei ole. Eikö tunnu? Ei. Kerrankin me ruletetaan tässä hommassa. Me ollaan hyviä. Me ollaan hyviä. Tää ei näy niinku edes puolitystä. Me ampunu, mutta ne osuisit tappalut. Näinkö täällä vaan heittelevät tonne näin. Ihan unasta pystyt. Sen tuossa yksi tuossa. Euppo selvästä. Tää on jotain niin. Ei tätä nyt ennätykseksi voi kutsua. Ei tätä nyt oikein voi kutsua ennätykseksi. Ei, yksi oma kuoli muuten. Räjäytty. No läppiä. Mä aina pitää sain vähän. Jees! Nolla, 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 nolla. Kukka ei oo tappanut ketä. Tuo on josta tosta jo. Kato se kuoli se räjäykseen. Ai niin joo. Eiks kukaan miinus? Ei. Olikohan tuokin kokemus? Tänne se on kuollut kerran ja... Tänne joku kuollut kaksikin kerättä. Kaksi tyyppiä kaksi kerättä kuollut. Tai sitten omat on tappanut omiin. Niin joo. Niin, mutta sit pitäis olla miinuspiste. Jaa, ei tuukkaan kerta voittaa, niin...